tuutoria siellä. Jari on tuutori. Eikö siis? Sä et oo tuutori, mutta sä tuomari. Mä pääsen. Jari, suht selvipäin. Tuutori vielä. Joo, sitä on. Kuvat sä videolla sen? Joo, ajattelet kokeilemaan. Joko saa kaataa? Hei! Osallistujat, kuunnelkaa! Hiljaa! Osallistujat, kaatakaa oluenne siihen tuoppiin ja välttäkää vaahtoa. Tää on niinku pro-tippi ihan pelkästään. Välttäkää vaahtoa. Mitä tämä on? Se peilaa! Oluen pitää mahtua siihen tuoppiin vaahtojen kanssa. Jos multa jää pälkkiin, niin sitä ei lasketa siihen. Älä käydä yli, ei hullaa! Joo! Kato tätä näin. Hei, Salesta meni, Tokera meni. Tokera hyväksytään. Hyväksykö päätuomari? Päätuomari hyväksykö? Se on oikein! Varovat siellä! Eikä voi vetää ihan loppua. Vähän se mahtui ihan vituusti. Henttonen! Sulla on vähän aikaa vielä kaataa se. Henttonen! Ei, tää on ihan vajaa. Tää on vielä samat kuin viime vuonnakin. Ehkä. Sä et oo osallistunut edes Maybe. Antakas kaljaa vähän tänne. Tää on tyhjä. Mikelle kaljaa? Mulla on vajaa kaljaa. Kaikki on sama melkkistä kaljaa. No nyt se on tyhjä. No niin, katsokaa. Hei, kenellä on olutta antaa vähän? Ollaan pansama. No niin, tää ei täällä vähän tilaa. Hei, Mikelle kaljaa? pistäkää tännekin vähän. Tää on vähän niin. Hei, no oikeesti mitkä sen? Näin vähän tippuri. Voiko nykään se oikealla käydä ja mä nykään vasemmalla käydä, niin... Pistetään kaikki tuopit tähän näin. Ei on tilaa. Kaikki pistää tuopit tähän laudalle. No niin, jokainen ottaa yhden askeleen taaksepäin ja jättää omat tuoppinsa tähän. Mitä tapahtuu? Karhu lähti saunaan. En mä nyt ainakaan. Tää on sun. Ottakaa tuopista kädellä kiinni, jolla ja aiotte juoda. Se käsi tuoppiin, jolla juotte. Kaikki valmiina? No, nyt menee tuomarit. Valmiina. Jokainen, hei, elä vaihtaa paikkaa. Mut et sormasen muoto. Saatana nyt! Eli jokainen katsoo, kuka teidän mielestä on ensimmäinen. Sen jälkeen me kokoonnutaan tuolle, jos on jotain kiistaa. 2 euroa sille, että Antti voittaa. Hiljaa! Nyt kaikki rauhassa! Naamat kiinni kaikki! Sanotaan vielä tähän loppuun, että jos tuoppiin jää vaahtoa tai kaljaa meidän, siis tuomareiden mielestä liikaa, niin se on suoraan hylkäys. Se on meistä ihan Ranne juo loppu. Aloitellaan sitten. Ei, se on oma Tuoppi pöytään nyt. Mulla on liikaa vaahtoa. Anna mennä! Hiljaa! Hiljaa! Kaikki hiljaa nyt! Minä lasken NYT nyt ja lähtee. NYT nyt! Ei, hiljaa. Sami tarkkailee varastosta. Kyllä. Ja kaikki rauhoittuu nyt. Kuulijat ympärillä laskaa 3 hiljaa. Hiljaa! Hei, nyt oikeesti hiljaisuutta tarvitaan tässä. Siellä. Rutsi! Rutsi sanoo sille, että se on hiljaa! Hiljaa! Ei kun sille, Kirsille sanoo, että se on hiljaa. Hiljaa se on loppu. No Kirsille se on hiljaa. Hiljaa! Hiljaa! Kaikki hiljaa! No
Noniin, Rauhoittukaa! kuunnelkaa. Sanokaa toi ääniä tuolta kaasuhieltä. Mikä on se tunnusana, mikä pitää huutaa, tai mitä pitää tehdä? Ei tarvitse huutaa, kun se on tuoppi. Tyhjä tuoppi lyötte pöytään ja nostatte molemmat kätenne ylös. Sen jälkeen ei saa juoda enää, ei. No ei tietenkään. Ei tietenkään. Koska kädet nostetaan ylös siinä vaiheessa, kun tuoppi tyhjä. Kaveri! Minun puolesta saa juomaa. Noniin. No niin nyt kaikki! Rauhoittukaa! Rauhoittukaa! Varsinkin juojat nyt hiljaa. Noniin. NYT nyt sit elää hyvää mieltä. Ei oo vielä hyvä. Onko se nytillä lähtee? Nyt minä huudan ja sitten mennään! N-Y-T! Nyt! Mitä helvettiä? Vanha mestari! Tämä ei vaadi laskentaa. Siellä on! Mitä jälkeen? Kyllä rykee. Mutta ei. Pakko sillä on mitään väliä. Ei olekaan. Meillä on ylivoimainen voittaja. Noin nopea. Minä haluan tiedä. Antti. Ei ole mitään jälkeen. Hei! Pojat! Hei! Kaikki, jotka osallistuitte kaljuuntikilpailuun ja myös kaikki muut, jotka on hiljaa, täällä on meidän asiaa. Mä olin kyllä aika pettynyt. Niin, Mulla näyttää olevan täällä vielä ollut. Niin. Voisi olla. Joo, se vielä opettelee mistä. Kyllä sä ensi vuonna sitten Suomen mestari. Valitettavasti uusista ei ollut yhtään vastusta. Ei mitään vastusta. Mestari tälle vuodelle 2011-2012, tai siis periaatteessa syksyllä 2011 on Antti. Saanko me lisää prinsessikappia? Mä en tiedä yhtä mikä on palkinto. Antti, hakee palkinto. Ei voi mitään. Antti, saa palkinto. Ei mitään jää.